Tämä on Vaasan kaupungin omistamalla tontilla vuodesta 1967 on Vaasan seudun invalidien käytössä. Me vietämme täällä kesäjuhlia. Ja meillä on 2 lajia. Ja molemmat tulee Italiasta. Bingo ja pokkia. Pokkia pelataan tuolla ulkona 2 kentällä. Ja se on bingoille suunniteltu se kentän mitoitus ja pallo. Ja se on nykyään vuodesta 2007 paralympialaji. Tänäänkin pelaamme, koska aurinko paistaa. Jos ei sada, niin kova matsi. Pokaalit on valmiina sitten voittajille. Ei tarvitse arvoa. No niin, tämä Vaasan seudun invalidit on iso 400 jäsenen yhdistys, erittäin varakas, 2 miljoonaa on viivan alla. Tavallinen yhdistys omistaa Vaasassa asunto-osakkeita, koska olemme saaneet perintöä lahjoituksia. Meillä on kaikki hyvin. Meidän ei tarvitse miettiä, että lähdemmekö Pärnuun, lähdemmekö Apuväline messuille Tampereelle. Me olemme aina valmiita. Meillä on sellainen linja-auto, minne voi pyörätuolit hissillä nostaa.